No mikäs musta seriffi se sinä oot? Musta seriffi on siellä kuule ovella koko ajan kuule haakkumassa. Ikkunan takkoon ihmisille haakut munapystyssä. Munapystyssä ikkunan takana oot jatkuvaa ihmisille haakkumassa. Nehän kahta, että mikä sankari se tuota. Ajattelepas Bruno katsojalle, että minkälaisen uuden lelu sinä oot suonut. Tuommoisen. Katoppa minkälainen. Tämmösen uuden lelun, kun se on saanut lapsi kuule. Lapsi on saanut uuden lelu. Sinä oot Bruno minun poika. Sinä oot minun poika kuule. Noi se Bruno leikki. Sattuu nyt niinku tiskoomaan niin, että tota... Vittu. Vittu, ensimmäiset poikamies tiskitte. Ei tiskottaa nyt. Pitäis vaan ostaa noita kertakäyttö laatasia ja noita, niin... Ei tarvi tuota tiskata. Sitten ois refillekin jonkun akan kasan. Kertakäyttö laatasilta on voinut, että syyäpäs tuosta läppäpizza ja... Syyäpäs tuosta läppäpizza ja... Käydään sitten itse asiaa, eli nussimaan saa. Mutta ei siinä mitään. Minähän mä mersun pois tuossa. On se tuossa jonkun aikaa jo myynnissä ollut. Eniten on sitä just sitä ajua, kun emänteen kuskasia kouluhia tuuni ja blää blää blää. Niin, tota, niin sitä rupeaa noisten laskemaan, että tota... Kyllähän sinä tiedät, kun... Aatos ei ole pihassa ja kuten niin joutuu veroja ja maksamaan niin vakuutuksia, niin tota... Tai vituuttamaan. Niin tuota... Niin on se kumma, vaikka minä en sitä niinku ilmoittanut teillä missä videolla tai näin, että se on myynnissä, niin tota... Kyllä ne vaan löytää se. Kyllä ne vaan löyti sen ja... Sehän meni minun seuraajalle ihan. Ihan minun videoiden kahtojaan osti sen. Kosti se, että ja se tiesi, että sä oot hyvä Aato, että tota, on laitettu kaikki, niin tota, koeajuokka, niin ei se tehnyt kuin 100 metriä. 100 metriä ja sanoi, että laitetaan nimet paperiin. Minkä varmaan kysyi, että eikö se harmita nyt, kun meidän sun myöt, niin tota, enkä sinä nyt sitä olisi myynyt, jos minun on niin paljon se harmittaa sitä. Mutta Aaton rottelo tähän suopaan, että niitähän voidaan tuommoinenhan voi jää yksi kerran vuodessa aina ostaa ja tota ajella vähän aikaa ja pistää tuon myyntiin. Mulla on kyllä melko useasti, niin mulla on kyllä melko useasti on nuo aatot vaatunut, että ne vaihtuu vähän nopeammin, se ottaa vaikka joku sukat, että vähän akko ajella sille ja vähän akko tälle ja sitten kuivaillaan astiat ja kyllä tiskaaminen on kiva! Sitähän nyt on kyselty multa, että tota... Eikö minua pelota? Pelota liikkua pihalla nyt ja nuin ja tota... Niin sitäkö minun pitäisi nyt pelätä, että jotkut anonyymit laittaa mulle uhkaksi, että me hakataan sut ja näin. Mutta kun voi heillä tuuteli senttä. Aikaisemminkin on sanonut, että... Niitä uhkaksia on tullut niin paljon... Koko vuoden aikana ja blää blää blää, että tuota, ei minä voi semmosia ruveta miettimään, että tuota, kuka minut hakko ja tulloiko minut joku hakkoma ja nää, että mulle ne ei oo niinku minkäänlainen pelote. Minä en ruppe sitä niinku pelekkimään, että jotkut persereijät anonyyminen ei ottaa uhkaksi ja laittaa, että ensin ei oo varmaan tullut joku vierailu tähtikaveri tai joku, että tuota, itse on semmonen porkkana tunti siinä puoli tuntia tyynellä porkkanoita persereikkejä ja nyt ei pidä vakauttaa sinua. Nyt ei oo mitään muuta vaihtelusta, kun pitää vakauttaa. Nyt on. No mitä?